Suomeen. Täällä on varmaan aika kivoja sällejä. Mennään katsoa, mikä meininki täällä on. Miten tää pitää käyttäytyä? Täällä lavalla vai tässä juomapöydässä? Kyllä mä nyt ruokatavat on jo tottunut, mutta siis niinku tanssipaikka. Mä en oo koskaan ollut. Mä vähän jännittää. Mä katselen, että te ootte aika kevyesti tukeutunut, kun mulla on tää mun. Se on joo, se on varmaan turhaan hiostuva, mitä tässä on. On. Tuota niin, semmonen joustava, liikkumiseen soveltava asu. No mulla on! Mutta se on aika kuuma, että suosittelee vähän niinku semmoista niukempaa linjaa. Mutta kuitenkin niin kuin... Näytäs kengät, kato! Niin. Villit bootsit. Niin. Vielä. Mieli hyvää tuollaisella tanssimista, niin mikä sitten? Mä tunnen mieltä monessakin asiassa. No sitten voi olla noin, mutta itse suosin tämmöisiä vähän matalampia versioita. Okei. Luulet sä, että korkkareilla on vaikea tanssia? Se on vaikea. Onks täällä joku semmonen rivi, missä seisotaan ja tanssitaan vai? Joo, kyllä se sellainen on. Mä sykkeen biisiä kuulin, siellä oli Villit bootsit. Niin. Mä osaan rivitanssia. Rivitanssia, no se on hyvää koordinaatioharjoitusta, joo. Osaa niin sitten. Mistä mä tiedän, mikä biisi siellä on, että mitä biisiä te niinku meette? Me kaikki yhdessä. Siis, otetaan me ihan A-sta. A-sta. Siis, no, on sovittu, että tietyissä tanssissa on tietynlaiset askeleet, että se vähän helpottaa niin kuin sitä yhteistä. Onko se niin kuin haaraperus? No, ei ihan sellaista, mutta kannattaa ehkä mennä jollekin kurssille, niin sieltä vähän pääsee niin kuin jyvälle, että mitä ne askeleet kurssi. On. Onko se niin kuin karatekurssi? Jos haluaa karatea harjoitella, niin on karate, mutta jos haluaa tanssia harjoitella, niin on tanssikurssi. No, ei muuta kuin sitten täytyy netistä lähteä etsiä. Joo. Mut mitä mä täällä nyt teen? No ensin sä voisit vähän aistia tuota ilmapiiriä tuolla ja... Hikinen, kuuma. Ja katselemalla käyttää kaikkia aisteja. Kaikki aistit on niin kuin... Niillä voi saada aika paljon tietoa tuolta. Seuraamalla ihmisiä ja siitä tulee varmaan niitä semmoisia tanssipaikan peruslainalaisuuksia. Laki? Onko täällä joku laki? Ei, mutta kun syntyy tiettyjä käytäntöjä, niin... Siis synnytetäänkö täällä? Mä oon jo hämmillä. Mä huomaan sen. Tässä johtuu ehkä siitä, että mä oon heikko verbalisoimaan mun ajatuksia. Oot sä tanssinut kauan? Varmaan äidin kohdussa jo. Oi että. Kun mullakin on semmonen kauhean semmonen fiilis koko ajan, niin kun mennä eteenpäin. Just niin. Joo. No, ehkä mä menen uskaltautua katsoa tonne. Kyllä kannattaa mennä, suosittelen. Asenne on ainakin ihan hyvä. Tuommoinen utelias ja... Mut jos mä laitan lasit, niin kukaan ei tunne mua. Mä oon ihan varma, että sä sulaudut joukkoon tuossa alussa. Hyvä. No niin, onnea. Voitko katsoa mun kassia vähän aikaa? Mä lähden lentoon tuosta tonne päin. No sen verran, että käyt lennossa, mutta sitten minäkin lähden lentoon. Hyvä, kiva. No, mä lähden. Olen hyvä. Stop.